Minä olen Saana ja sit asuu tätitaivassa. Haluatte kertoa uutisia? On meillä elokuvapiiri, verraton. Ei täällä tarvitse olla yksin onneton. Moi, mä olen tosiaan Santeri Kalin ja mä olen 26-vuotias. Asun jokin tavalla tällä hetkellä. Mä olen koulutukseltani merkonomi ja media-alan kokemustakin löytyy radiovalosta. 2016 olen siellä ja mä olen kova lukkofani ja niin, humorintainen tyyppi. Mä haluaisin tehdä mielellään podcastia. Mä oon Antti Kaleva Hannukainen Luvialta. Olen harrastanut savitöitä Otsolan kansalaisopistossa Luvialla. Mä haluaisin oppia tekemään animaatioita. Viime lauantaina me kokoonnuttiin me itse kurssin merkeissä ja tehtiin vähän Toni Peltomasta muistokirjoitusta. Ja nyt olemme kokoontuneet tänne tähtitaivaaseen. Vuosi aloitetaan ihan mielenkiinnolla. Katsotaan, että mitä vuosi tullessa, kun on tullut vähän muutoksiakin. Niin. No Jaana täällä tähtitaivaasta, moi. Me ollaan tekemässä myös kokemustoimia videoita, missä mä olen sitten kanssa niinku esiintymässä. Ja kuljetusjutukki on nyt ihan hyviä. Et ensin mulla oli vähän alku, että milloin mä pääsen kulkemaan, mutta nyt sekin näyttää ihan lupaavalta. Ja eiköhän tää tästä ala menemään ihan hyviä. Työasiat rupeaa olemaan ihan hyvin tällä hetkellä. Et mä pääsen nyt tiistaisin monituotteeseen, että auto hakee ja taksi tuo takaisin. Ihan. Tosi kiva, että mä pääsen Ari kanssa taas menemään ja joo. Ei mitään muuta. Nähdään taas. Nähdään. Hei, on tänä kelta. Nähdään taas. Aina me siellä jotain keksitään, niin kuin tänäänkin laulun tämän.